Viime viikonloppuna oltiin siellä Pesämäellä ajelemassa Drift Madnessin Drift Games -tapahtumassa ja kaikki ei mennyt ihan toivotulla tavalla, että täällä on taas meidän kansi lattialla ja Sometimes when it comes to budget, you can't budget. Vroom, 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 suka. Cargo, vroom, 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 suka. se syy mikä siellä oli auton toimimattomuudelle, niin se ei ikipäivänä meille selvinnyt ja tää nyt jouduttiin purkaa uudestaan vielä ja siellä oli öljyn seassa aika paljon vettä ja täältä löytyi tällaisia pikkujuttuja. Ainakin näistä kannenpulttien reijistä on lohko monesta kohtaa halki ja tuolla on vähän oikeastaan moneenkin suuntaan ja että viikon päästä ajeltais Sladimastersin finaali Lapualla ja auto on tällä mallilla ja rahat on kaikki, että tosta kannestakaan nyt ei mitään sen kummempaa tietoa oo eikä varmuutta, että onko siinä tässäkin jotakin vikaa vai ei, mutta sellaisella suunnitelmalla nyt lähdetään, että moottori pois tuolta ja täällä on sitten meillä paikassa nimeltä Jemma, niin meillä on täällä toinen kokonainen moottori kyllä vähän niin kuin ollut varamoottorina, niin. Tästä nyt ruvetaan sitten purkamaan lohkoa meille käyttöön. Toivotaan, että kaikki saadaan pelaamaan kerralla ja hienosti ja niin kuin ne on toiminut tuossa koko kesän muuten, niin päästäis ajelemaan vielä finaalit sit pois, että on mennyt paremmin kuin on voitu ikään toivoakaan, että nyt ollaan sarjassa 6. ja ehkä tavoitteet on siinä, että nyt 10 sakissa pysyttäisiin ja ainahan se nyt mukavampi olisi, jos päästäisiin vielä nostamaan sijoitusta, mutta no joo, lohko olisi purettu ja näissähän ei tosiaan 2 kaseissa, niin näissähän ei ole öljysumuja täällä lähtien päälle ja me on tuohon toiseen lohkoon porattu ittenne sinne ja laitettu, mutta katsotaan ja mietitään nyt sitten, että mitä ton asian kanssa tehdään, että ruvetaanko tähän poraileen vai mennäänkö ihan ajan sallimisrajoissa, että ei laiteta. Meidän Teippari Pro on tuolla auton alla irrottelemassa vähän kardaania ja aloin täältä keulasta purkaa sähköjä ja ihan kivasti tää lähti tästä purkaantumaan, että toivottavasti nyt saadaan tänään nostaa vielä moottori ja laatikko pois tuolta ja kaikki liikkuvat osat siirretään siihen toiseen lohkoon. Sille vaan semmonen kevyt hooni ja katsellaan nyt vähän läpi sitä ja mietitään nyt miten niiden öljysumujen kanssa tehdään. Niin. Uusille miehille tulee aina nämä kaikista parhaat hommat. Valaistus on parhain ja tilaakin on. Meillä ei sitä nosturia täällä oo ja tää on vähän muutenkin no. Tää on tämmönen. No joo, pojat siellä ajelee top 16. Mitäs Teippari Pro on täällä tehty? No, lohko siirrettiin autosta sisälle ja sitä pitäisi alkaa purkamaan vissiin. Joo, siinä on se uusi poika ja siinä on meidän rikkinäinen poika. Nyt voi nähdä tämän ulkopuolen halkeamankin vähän selvemmin, että tällaista ei tosiaan ennen täällä ollut. Tuo nippa on tuosta vuotanut, että se on ollut kyllä tiedossa, mutta tuosta on räpsähtänyt halki. No, toivotaan, että tämä nyt on meidän ongelmana sitten ollut. Mutta joo, katellaan vähän ja hengitellään aika lailla sykitty tuossa pari tuntia. Jos hetki hengitellään. Tuosta aamutuimaa. Purin kannesta pois nokat ja nostimet ja katsotaan nyt saadaanko tää sitten tänään koneistukseen vai huomenna. Öljysumuista nyt tultiin semmoiseen lopputulokseen, että tähän meidän varalohkoon niitä nyt ei laiteta ollenkaan. Kyllähän tuolla
hyvät tasopinnat on mihin ne sais laiteltua, mutta tuolla näkyy se TFSI-volkkari. Sumut laitettiin tähän lohkoon ja ne on siellä ihan pysyneet paikallaan. Oli ihan simppelit asentaa, kun siellä on tommonen levynpalavaa, mistä lähtee toi öljyputki ja sitten toi pultti oli ihan perusjengalla joku 8 vai 10 ihan normijenka ja tuossa pultissa on sitten paineventtiili. En muista oliko 1,5 paarin vai minkä, mutta kumminkin, että jos paineet jostakin syystä romahtaa, niin nämä ei sitten enää pääse läpi antamaan tavaraa. Jaha, maanantai-päivä. Tässä. Täällä joutui kuvaa ja kuvattavaksi. Mä simuloin tässä vähän mäntää. Se olisi 5 päivää ja pitäisi ajaa vähän riftingiä taas. Siellä ruvettaisiin sitten kasailemaan tossa piakkoin ja se olisi siinä kivasti oikastumaan. Ensinnäkin, että menikö moottori kerralla ja hienosti nippuun. Aika lähellä. Joo, siinähän tuli vähän muuttujia. Ei me Atheena kestänytkään enää sitten 3. reissua ja veet lohkoja kannen välistä pihalle. Ja siinäkin ruvettiin vähän epäilemään sitten jo jälleen kerran näitä rakkaita momenttiavaimia. Että otettiin taas kansi pois ja haettiin uusi tuommoinen Atheenan tiiviste ja kasaa uudestaan sitten. Ja kun mä tosiaan 3 momenttia vaan mitä kokeiltiin, sitten vähän niitä vertailtiin vielä keskenäänkin ja yksi oli semmoinen 100 varmasti toimiva. Ja no sitten sillä pysyi veet ja saatiin se käyntiin ja ihan vaikutti hyvältä ja sitten sammutin auto ensimmäisen kerran, niin ne on muuten niin sieltä alakerrasta ne pultit kans veetty semmosella sauppaa nähdä momenttia vaimilla kiinni. Sitten tuli semmonen pieni peleko, että mahtaakohan nyt sitten olla nuo alakerran pultit kaikki kans vähän semmoissa niin ja näin momenteissa. Ja no ei mitään, vähän aikaa mietittiin, että nostetaanko moottori pois vai ruvetaanko purkamaan alakautta öljypohjaa pois. Ja me ajateltiin sitten, että kun ei ole vielä kertaakaan alakautta kokeiltu, niin tehdäänpä nyt semmonen sitten ja semmonen pikku iltanäppö sitten siinä ja öljypohja pois. Muistaakseni pitikö ne vähän apurunkoa raavata? Apurunko otettiin alas. Joo, koko apurunko alas ja moottori vaan riipuksiin ja apurunko pois eestä ja sitten saatiin öljypohja pois ja no parit pultit kokeiltiin ja ne oli kiinni. Että vähän turha homma, mutta tuli pahan tehty. Sai yöunet takaisin. Sitten taittiin seuraavana käydä vähän ajelemassa. Ihan tossa Joo, kylätiellä. Joo. Suljetulla tienpätkällä. Niin. Mitäs me Olli tehdään? Tehdäänkö me testejä? Koitetaan saada tämä romu käymään. Noin 6000 kierroksesta ylöspäin. Minä olen edelleen sitä mieltä, että lasketaan rajoitinta. Kyllä se 6 tonniin pelaa. No niin.
Eikö se nyt riitä? Niin. Pannaan vähän tyhjempi perää väliin. Se on nyt jää. Kuulostus hyvältä. Sinä on teet onko oikealla puolella, mutta... Laitetaan vielä. Sopii. Ehkä se oli, että ruskee kakkoseen ihan niinku yleensäkin. Vähän laittaa paineensa jotenkin varmaan joskus kiinni johonkin. Näkyy se mua tosta kamerasta, kun lyön peltikirja, kun liian pimeä. No se tähän asti ainakin on näkyy. Siinä on kato ikkuna. Niin on. Ja jos se voi vaikuttaa, niin miksi se ei ole aikaisemmin sitä tehnyt? Voihan tuo vaihtaa tuon paluu isommaksi. Millä sä kirjasit? Ja Anne. Avoimella tietenkin. No menee 2 kakkosta. Ja, no sehän ei ihan pelannut taas niinku toivotulla tavalla. Siinä noin 6 tonnin kohdalla niin semmonen ihme rötäily ja repellys ja kaikennäköistä, mitä ei tarvitsisi tehdä. Ja kokeiltiinko sitä säädäkin sitä vielä tuossa? Joo, siellä vähän karttaa muutettiin ja Joo, taidettiin aika montakin vetoa kokeilla muuten lajia. Ei se niinku oikeastaan, sitten ruvettiin jo vähän hädissään, niin ei enää oikein montaa päivää tainnut olla Lapuan kisoihin, niin soittelemaan sitten, että saadaanko mahdollisesti penkkiaikaa jostakin. Ja no Heleniuksen Sami sitten Protopartsilta lupautui jälleen kerran kaiken kiireen keskellä sitten venymään vähän lauantai-aamusta ja muut alkoi Lapualla reenaamaan kisoja varten, niin me päästettiin Ilmajoelle penkkiin ja aika monenlaista kokeiltiin sielläkin, mutta ei se oikeastaan, ei siihen keksitty mitään syytä, että mistä se olisi johtunut. Ja aika lailla niin suuri epäily oli sitten, että mekaaninen vika täytyy olla joku, että joku venttiilin nostin tai joku tämmönen on nyt jollakin lailla joku ei vaan pelaa niin kuin sen kuuluisi pelata. Ja sopiva kierrosalue ja tietyt taajuudet moottorissa, niin se joku lakkaa pelaamasta vaan yksinkertaisesti. Sittenhän me eltiin Lapualle ja aika lailla oltiin väsyneitä. kyllä joo, koko viikko oli mennyt vähän yötä päivää. Joo, paljon rassattiin ja mitä ei oikeastaan varsinaisesti saatu kuntoon muuta kuin se, että VT-öljy pysyi tietysti niille asetetuilla alueilla. Joo. Ja minähän sieltä sanon, että Mattisen Riku sieltä lähtee Alajärven omia poikia liikkeelle ja Mersun M104 pistetään laulamaan ja sieltä tullaan hyvällä itsevarmuudella ulkokurviin ja sieltä sukelletaan kakkosklimppiä kohti, Sau kolmonen, vähän liikaa vauhtia on siinä, mennään ihan siinä rajoilla, jottei oikein ja vitoselle ihan reunaa pitkin
meneekö tahti vähän sekaisin, tossa saako vielä kutose? Toisella vähän meni liian pitkäksi toi, piti pikkusen kerätä vauhtia tonne loppuun, ettei oikein. Ja 55 pistettä sieltä tulee, niillä mennään tuonne 24 sijalle, että ei ihan pääse kaavio. Ei ikävästi riitänyt kaavioon tämä suoritus. Miina meni omasta mielestä mönkään. No heti tässä kun tullaan tähän pitkään kurviin, niin pikku ylikuluma ja sillä selvä. Joo, jännittikö paljon kun lähdit viivästä? No näistä 3 osakilpailusta niin ehdottomasti vähiten. Mutta ei vaan, tällä kertaa ei natsannut ja tää on tulos joku 24 sija sieltä tuli, että tällä kertaa nyt näin. Joo. Yes, kiitos. Yes, Mutta kyllä siellä hyviäkin kisavetoja tuli, tai siis harjoitusvetoja. Joo. Oikeastaan se oli vähän se Lapuan rataprofiili oli vähän haastava semmonen ja en ollut itsestä ajanut väärinpäin niin sanotusti niin oikein hirveän paljon. Ja varsinkaan, että siitä tullaan se koko alamäki siitä poikittain, niin oli vähän uusi kokemus. Mutta eipä se ensimmäinen veto kokeiltiin tulla kolmosvaihteella. No ei vauhti riittänyt niinku millään lailla. Siinä alamäessä oikeastaan auto ennen käsijarrupaikkaa ja no ei mitään sitten muuta kuin mäen päälle uudestaan ja naksu lisää vauhtia tai taisi ottaa 4 naksua lisää vauhtia ja nelosvaihteella sitten, no sittenhän se ei pysynyt enää raalla, että mentiin sitten jo raan ulkopuolelle ja siitä taas tulla vähän tukivarsiremonttia. Joo, apukuskin puolelle vaihdettiin tukivarsia. Joo, se siinä Se pikkusen oli sai nopea homma. Joo, onneksi sattui olla, että tehtiin silloin heti noita meidän omaa valmista tukivarsia, niin tehtiin silloin 2 paria heti, että on varaa virheisiin. Ei sen jälkeen sitten oikeastaan, sitten se lähtikin menemään ihan hyvin. Mm. Piti ne rajat kokeilla, että kuinka lujaa tohtii mennä, mutta vähän hankaloitti ajamista se tosiaan, kun se oli vähän se rötäilykohta ja se oli vähän sitten semmonen, ettei oikein tahtonut saada nelosella enää sitten se käsijarrutuksen jälkeen niin autoa oikein heräämään, että siinä vaikka niin melkein tuli rajoitinta vasten kaasulla koko aika, niin se ei oikein herännyt sitten enää siitä, että se jäi tekemään vähän omiaan, niin siinä oli pakko puottaa 3. vaihe vielä sen käsijarrun jälkeen, niin siinä tuli vähän semmoista ylimääräistä työtä kyllä ja aika nopeasti piti tehdä monenlaista asiaa, mutta no ei mitään, lauantaina reenattiin ja oliko sitten sunnuntaina taisi tulla, lauantaina jättiin kokonaan kuivalla. Joo. Ja sunnuntaina aamusta tuli sitten vettä, sen verran että oli märkä rataa, niin kävin sitten märälläkin ajamassa. Ei mitenkään ihmeellisesti jännittänyt, yleensä on kyllä niin kuin jo ruvennut sitten siinä kohtaa, kun alkaa lajittelut olla lähellä, niin alkaa vähän jännittämäänkin, mutta ja sittenhän se ei mennytkään ihan niin kuin elokuvissa. Mutta tavoitteet oli pysyä 10 sakissa ja siellä pysyttiin. Joo, sarjapisteissä oltiin 10, että se meni ihan kaiken kaikkiaan oikein lopun viime hienosti. Jäähän tietysti aika paljon harmittamaan tuo, että kun oli vähän vielä niin kuin kotikilpailu, että olisi voinut ehkä paremminkin suoriutua. Mutta jos me ensi kesänäkin ajettaisiin kilpaa. Kyllä, kun nämä vermeet tästä saadaan kasaan, niin ajetaan. Joo. Ja Savojoissahan on virrannut sitä vettä nyt sitten. Pari kuukautta. Niin, sen verran, että nyt on 15. marraskuuta ja 17.45 kello. Ja niin, no käydäänkö Madnessilla ajamassa sitten vielä välissä ja katsotaan sitten vähän, että mitä täällä on ruvennut tapahtumaan. Kerrotaan sitten. Niin. Kiitos kun katsoit videon ja oot hyvä ihminen kun tilaat kanavan ja Älä kerjää. painat sitä vitun kelloa sieltä. Älä kerjää. Mua ärsyttää helvetisti.